myös odottamaan jään. Isin teihin on mentävä autollaan. Mä ikkunaan jään aamulla katsomaan. Mä vilkutan ja äitikin vilkuttaa. Hyvän matkan toivotuksen isinen saa. Taas nähdä saan, mä kiipeän polvelle istuun. Pääsu aina oikein. Niin vaan sanotaan vain mielipuolta hommaa. Ei kai tätä ihan. Ei. Pääsin taskuun aina on. Mitä meitä oli siellä? 12. Ja meillä oli kaksi joukkuetta. Onko se kolmessa kerroksessa rakennus? Mä en sovittu, että minä kerros, joo, missä mennään ja näin. Ja tota, minä ja Ylhä Matti tehtiin sitten semmoinen, että me mennään kokonaan. Täällä on näitä reikiä, 3 mm reikiä, noin 5 mm syviä. Niitä pitää löytyä. Nämä on ne kulumisreijät. Sitten näistä sivuista ne alkaa katoamaan. Tuossa on enää 1,5 mm. Niin sitten kun näitä ei löydy, niin sitten alkaa se kumi loppuu ja sitten tulee vähän tota... Siitä tulee sitten liukas. Niin. Ja sitten se ongelma on, kun tämäkin kiertää myötäpäin.
Moottoripyörällä ratsastan, moottoripyörä, moottoripyörä,
Mm-hmm.